Saibadui, dipadapadei. Tänään ollaan vähän niin kuin tämmöisessä nostalgisessa meiningissä. Otetaan vähän tämmöisiä niin kuin vanhempia hahmoja, koska niitä on tuotettu hirveän paljon. Ja Keijo Komppa tosiaan, Keijo Komppalla. Hän oli hyvin hänestä. Tiedät, Keijo Komppa. Hän tarttui korkkoon välillä. Keijo Komppa. Näyttelijän jumalan armosta. Kyllä, Keijo Kompalla oli niinku ton tyyppinen soundi. Keskisen Vesa mulla ei ole nyt ollut tässä listassa, mutta otetaan ihmeessä toi Keskisen Vesa. Ja Keskisen Vesa, kun imitoidaan, niin silloin pitää mennä tietenkin mitäpä muuta kuin näin päin. Vesa tässä, moro. Minä tykkää, kun sä joka aamu brasilialaista kahvia. Minä olen maailman kännisin kauppias. Onneksi kävi tuuri. Hei, mahtavaa! Keskisen Vesa tuli tosta nyt sitten. Keskisen Vesa. Paljon tapahtuu muutenkin tässä koronasuomessa, paitsi se, että meidän presidenttimme totta kai koko ajan taustavaikuttajan tuohon kaikkeen tilanteeseen. Mutta mitä siellä oikeastaan siellä kotona tapahtuu? Presidentti Niinistö, tervetuloa. Jep, jep. Hyvät kansalaiset, meetwurstit. Oikein hyvä perjantai-ilta. Voi kertoa, että vaikka kovinkin paljonkin tällä hetkellä myös täällä kotioloissa vietämme Jenni ja Aadon kanssa aika, on ollut ilo nähdä, kuinka Aado on kysellyt erityisesti Jenniltä ammuusta. Ammu, hän leikkii lehmä täällä pitkät päivät ja oli hienoa, että vaimoni Jenni on runoilija. Hän kirjoitti tänään Aadolle lehmästä runon. Ajattelin näin perjantai kunniaksi. Esitän tämä Jenni runon teille. Se menee seuraavasti. Nimi on siis lehmä. Lehmä on kotieläin, mutta niitä on talojen ulkopuolella. Niitä hoidetaan Suomessa hyvin huolella. Lehmällä on sivut, ylä- ja alapuoli. Sarvet koristavat lehmää, älä niistä huoli. Sarvia ei voi liikuttaa, mutta korvia voi. Tällaiseksi herra lehmän loi. Häntä on kärpäisten hätistämiseksi, suuhun voidaan laittaa vaikka keksi. Alapuoli on tärkein, koska siellä heiluvat maidot. Kun meijeristä avaa kraanan, maito juoksee ulos ja kehittyy taidot. Kun lehmällä on vatsa kipeä, se antaa maidon sijaan juustoa. Juustossa on reikiä, mutta miten lehmät ne tekevät, sitä äiti ei tiedä, mutta juusto, se kasvattaa luustoa. Tällä hienolla runolla Jenni opetti meidän Aadolle lehmästä tietoa. Ja näin meillä täällä kotona nämä leikit jatkuvat. Mutta hyvät ystävät, muistakaa, että jos Antti Rinne sanoi, että muistetaan se fyysinen läheisyys, vaikka olisikin sitä henkistä etäisyyttä, jotta saadaan Suomeen lapsia, niin minä käänsin sen näppärästi toisinpäin, että otetaan nyt sitten fyysistä etäisyyttä ja samalla henkistä läheisyyttä. Jep, jep. Kiitos, herra tasavallan presidentti. Hienoa, että pääsit käymään täällä. Ihan loistavaa. Hyviä ideoja tulee koko ajan. Toiveita, mitä on pyydetty. Kannu Karpo on pyytänyt aika moni, joten otetaan, kun nyt ollaan vähän nostalgista tunnelmista, niin otetaan vähän enemmän vanhempia hahmoja myös, niin otetaan Karpo. Hyvät suomalaiset, minä Karpo. Hyvät suomalaiset, minä Karpo lupaan osallistua myös näihin Suomen talkoisiin. Niinpä lupaan tänä iltana kaikille suomalaisille
jokaiselle koronavirustartunnan saaneelle joulukinku. Henkilökohtaisesti tuon joulukinkun teidän ovellenne. Kärväreuhka päässä, jolloin tartuntavaara on hyvin pieni. Ja jos hyvin sattuu, annan myös 5 markan setelin siihen kylkiäiseksi päälle. Minä en vielä euroja käytä. Minä, Karpo, osallistun näihin virustalkoisiin. Kiitos, Karpo. Joo, voit ottaa karvareuhkan pois päästä. Joo, ihan hyvin. Marja Kerijärvi pyysi Paanasen Markoa, joka vieraili tuolle Insta-puolelle. Ja siis Marko Paananen, joka on tekemässä siis uskomattoman paluu myöskin tänne, siis TV-ruutujen äärelle. Moni on ihastellut mun tapettia. Voi sanoa, että se on todellakin hernekeittoa, jota olen levittänyt tohon kaiken päälle. Ja tässä ei ollut eilen vielä sohva, vaan tässä oli siis divaani, jonka olen vienyt jo roskiin ja pistänyt kierrätykseen, jossa oli lohikäärme. Koska mä tykkään kaikista yhdysanoista, niin mä painotan lohikäärme, hernekeitto. Koska mä olen Porista ja olen hullu. Siis Marko Paananen on ihan ilman muuta mun yksi ihania suosikkeja. Tässä aikanaan on ollut siis todellakin tippukiviluola. Mutta mä olen sisustanut ja laittanut tänne penkit ja kaikki muut. Ihana Marko, mahtavaa, että olit täällä paikalla. Suomulla on kaivattu todella. Kari Halonen on toivonut Seppo Kääriäistä. Seppo Kääriäinen, no hyvintä kaperone kaveria. Ja niin sanoo, että Seppo Kääriäinen on hyvintä kaperone. Haluaisin pitää ajatella asian näin, että laitetaan mieluummin koko muu maa kiinni ja Uusimaa jää niin kuin auki. Se on muu maa kiinni ja se ihan samaan paikkaan voidaan pistää rajat, mutta muu maa on kiinni ja Uusimaa on auki. Voidaan ajatella tämä asia hyvintä kaperoisesti ajatella tämä asia. Hyvintä kaperoisesti voidaan ajatella, näin se olisi Seppo Kääriäinen sanoisi tällä tavalla. Hyvä, kun Seppo Kääriäinen pääsi tänne. Halosen Karin terveiset, joo. Keijo Leppänen, Pekka Saari on pistänyt paljon mulle viestejä, että muistan nyt Niilo Tarvajärvi, selvä juttu, että Niilo Tarvajärvi tänne paikan päälle. Niilo Tarvajärvi, joka 60-luvulla ja veti laatikkoleikkejä. Niilo, tervetuloa. Joo, hyvät ystävät, ja sillä lailla, hyvät ystävät, täällä Fridanova Pannu on täällä kuumana, eikä itsekin varsin kuumana, ja sillä lailla, hyvät ystävät, tämä ilta on hyvin erikoinen ilta. Nimittäin tänä päivänä, hyvät ystävät, tällaisia päiviä on vain yksi vuodessa, hyvät ystävät, jaa. Nimittäin tänä päivänä on, hyvät ystävät, jaa, näitä päiviä on vain yksi. Tänään on 272 päivää jouluun, jaa, sillä lailla. Hienoa. Lehmuksen Eeva on toivonut multa muun muassa Erkki Tuomiojaa. Erkki Tuomio ja mies, joka tuntuu siltä, että hän nukahtaa tuolla eduskunnassa aivan niin kuin jo kertailija. Kyllä minä sanon teille kaikille, minä itse olen ollut ulkoministerinä ja hyvinkin paljon kierrellyt maailmaa. Ja minä olen kyllä nyt epäilemään sitä, että minulla on saattanut olla tämä koronavirus jo viimeiset 3,5 vuotta. Ainakin sen perusteella, että minua itseäni on nukuttanut niin paljon. Kiitos Erkki Tuomio. Ja miten se oli seuraava? Sitten oli Jouko Turkkaa pyysi myöskin Lehmuksen Eva. Otas nyt. Ei saatana mä. Siis Jouko Turkkahan on siis hullu. Tai oli hullu, mutta sen siis kaiken kaikkiaan niin kuin se hulluus, se jäi tänne maan päälle ja mä sanon, tää on teatteria. Tää kaikki niin kuin, tää koko koronahomma, tää on pelkkää teatteria. Ottakaa vaan, kun kohta alkaa lentää. En kerro mikä, mutta se on ruskeeta. Ja sitä tippuu taivaalta, kuulkaa. Mä sanon, tää on nimittäin, siis on Turkka ja teatteri ja Eeva Lehmukselle terveisiä. Turkka, morjesta päivää. Tuli tämmönen toive, että mä oon aikanaan tehnyt tuossa Joonas Ytönen showssa aikanaan tämmöisen pätkän Tarja Halosena, ja siinä muistiin, että siitä tämä pieni pätkä, joka on nyt toiveunistuna pyydetty, mä en muista kenen tämä pyytämä oli, unohdin se tuohon kirjoittaa, mutta Tarja Halosen toive, uusinta, näin se meni.
Tämä kuulosti muuten Ismo Leikolta. Ja niin, no niin, joo. No joo, okei. Eli toi Tarja. Kevensäsi näet, hyvät kansalaiset, tässäkin tilanteessa. Teidän täytyy muistaa se samanlainen asia, joka oli tuolla armeijassa jo aikana. Muistakaa pitää naama näkkärillä. Se tapahtuu näin. Näin pidetään naama näkkärillä. Jokainen käykää siellä nyt perjantai kunniaksi omassa keittiössäni ja kokeilkaa sitä, että kuinka pidetään naamaa näkkärillä. Sillä tavalla tämä koronakivi taittuu. Kiitos Tarja. Mä uskon, että nimenomaan tämä on se juttu. Ihme, THL ei ole vielä puhunut tästä noissa noin, että tosiaan naama olisi syytä pitää näkkärillä. Joo. Eija Lettinen kotilainen pisti, että jallis kehiin. Selvä, otetaan jallista tota noin niin. Siis pakko sanoa tietysti, Eija toivoi enemmänkin, että jallis olisi tullut selloksi vähän viettää illataan. Sen verran rakkaudellisia viestejä on lähetetty. Ja täytyy sanoa kaikille kertoa, että kun Eija ja moni muu on kysynyt, mikä takia mun tämä hengitys on näin katkonainen. Se johtuu siitä, että jos pari vuotta sitten sukellusreissulla mä nielasin regulaattori. Kiitos Jallis, tuli siihenkin selvyys. Arlo Fanroot ja Arto Purkunen sanoi siellä, otetaan jotain. Mitä sä moottori käyntiin? Arvoisat Suomen kansa, pidä muistaan. Olin sota-aikaan 3. divisioonan 7. joukkueen 3.-8. rykmentin 7. ryhmän 8. vasempana laitapakkina. Ja se oli hurja aika. Vielä muistutan, Suomi on hyvä maa ja se on paras meille suomalaisille. Ja se on puolustamisen arvoinen, vaikka nykyään meidän vihollinen onkin näkymätön. Arlo Fanrootille kaikki kunnia. Kuten olen aikaisemmin kertonut, Arlo Fanrootin olen tavannut henkilökohtaisesti ja hän kovasti arvosti sitä, että olen häntä matkinut ja näin. Ja piti just sitä, että pääsi, että sinä arvokkuus säilyy. Ja mä varjelen sitä, koska oikeasti hän oli aivan mieletön persona ja todella kunnioittava kaveri. Isot respektit, juuri sellaisia kavereita Suomen maa kaipaa myös tänä päivänä. Sitten on Heli Hartikainen pyysi Ike Kanervaa. Minulta on kysytty, minkä takia aina hairahdun erilaisiin ystävättäriin. Mutta voin kertoa, se oli täysin vahinko, täysin erheessä eräänä iltana, juuri kun olin järjestämässä 6-vuotisjuhlia. Otin vahingossa Fatserin sinisen sijasta Pfizerin sinisen. Ja ymmärsin silloin, että tätä iltaa ei voi viettää ilman tukiaisia. Mutta voin kertoa teille tänä iltana, että olin Suomen Urheiluliiton puheenjohtajana Suomen Urheiluliitossa. Ja Suomen Urheiluliitossa pidin huolta siitä, että suomalaiset urheilijat pääsevät harjoittelemaan myös painottomassa olosuhteissa. Voin kertoa teille, että tuo painottomassa olosuhteissa harjoittelu, se kantoi sullissa harjoittelun nimeltä ja projektin nimeä. Ja tämän projektin nimi oli Sulli kuuhun. Kiitos Ike. Just tämä me haluttiin kuulla tänä iltana näin perjantain ratoksi. Mutta Kiki pyysi Elisabeth Rehniä hänen omaa naapuriaan, joten Elisabeth Rehnistä voi kertoa sen, että Elisabeth Rehn loistava eli myös. Elisabeth Rehn, joo. Voi hurja. Kyllä on sanottava, että olen hyvin iloinen siitä, että saan tänä iltana olla täällä kotioloissa ja ei häiri hemmaa. Ja täytyy sanoa, että ja harmiina hyndää sukoo laku, dom är där i min bil och dom säger vuff vuffoter. Lähettävät kovasti terveisiä. Kyllä on sanottava, kun moni on minulta kysynyt, että minkä takia Elisabeth, sinä hankit nuo huurneetit, etkä miggejä. Niin kyllä se oli ainoastaan ja vain se, että en halunnut, että minua alettaisiin kutsua mig-reeniksi. Kiitos Elisabeth Rehn.
Titta Parviainen pyysi Juha Jokista. Ja Juha Jokista, kun on pyydetty, niin hyvät ystävät, totta kai myös Juha Jokista te saatte. Terveisiä myös täältä vanhan urheiluruudun puolesta. Voin kertoa teille, että aivan hetken kuluttua suuntaamme katsaimme tuonne parasollien ilmassa läpsyttelevälle Olympiastadionille. Ja tässä vaiheessa on tilanne se, että me jatkamme eteenpäin. Aulis Pasanen on pyytänyt legendaarista Paavo Noposen selostusta. Paavo Noponen, joka siis teki keihäselostuksia. Joo, Paavo Noposen soundi ilman muuta, sinivalkoinen näin, näin se meni aikanaan. Paavo Noposen viimeinen selostus, se kuulosti tältä. Hyvät radion kuuntelijat, tervetuloa seuraamaan miesten keihänheittokilpailun viimeisen kierroksen viimeistä heittoa. Heittovuorossa muukaan kuin Suomen Seppo Räty. Seppo lähtee vauhtiin, ristiaskeleet, tarvotoo karjaasu ja keihäs on ilmassa. Ja tämä heitto kantaa, se kantaa yli 80 metrin ja Suomeen tulee keihäs kultaa. Olisitepa nähneet tämän heiton, siinä tuli mieleen Suomen sininen taivas. Taivastakin sinisemmät järvet, valkoiset tietokset, puhdas luonto ja ennen kaikkea Suomen kansallislaulu, joka tällä hetkellä soi täällä täpötäydellä stadionilla. Hyvät radion kuuntelijat, Suomeen tulee Kalevan kisoissa kultaa. Minä itken. Paavo Noponen, hän antoi aina kaikkensa. Mahtavaa. Mikko Jäppinen pyytänyt Pertti Salovaaraa. Voi mahdoton paikka. Hei, se on nimittäin sellainen juttu, että nyt on sinistä eläntarra. Hei, se on nimittäin sellainen juttu, perjantaita mennään. Ja voin kertoa, meillä on ihan nimittäin nyt olla ihan suorassa lähetyksessä. Missä meillä on ruuhkaa, onko ruuhkaa tien päällä? Missä muualla, mutta hei, Kehä Kolmosella, Kehä sillä, eikö Uudenmaan kuppeessa. Siellä ihan Uudenmaan radalla on nimittäin älyttömät. Siellä on ihan älytön nimittäin, porukka seisoo ja poliisit on tien päällä. Mutta mikä on tilanne? Kyllä, siellä on nimittäin nähty orava puussa. Voi mahdoton paikka. Siellä on orava puuse ja kaikki seisoo ihmettelee oravaa. Kukaan ei tiedä mistään muusta kuin oravasta. Tässä on homman nimi. Se on Kehä Kolmosella ja siellä on sellainen ruuhka. Voin kertoa muuten, tuli juuri tieto tuossa Ruotsista. Mummo ja pappa pelasivat tennistä. Pappa hävisi ja etsinnät jatkuvat edelleen. Voi mahdoton paikka. Voi mahdoton paikka. Kyllä, Pertti Salovaara Jäppisen Mikolle. Hei, Pasi on pyytänyt multa Siltsua. Otetaan Siltsu Mä vannon, ja vannon, ja vannon, huomenna sekoiluni päättyy. Ja mä en jaksa, voi tää on hullua, on ihania jollikoita, ihan kamala määrä, naishenki. En mä halua naisia, että ihan hullu. Mis kauhea kuvitellakaan nyt, mulla oli hieroja, mun valtuutettu hieroja kävi mun luona, mä panin sen suuhun. Hodariin panin sen suuhun kahdella nakilla ja herra jestä se tukehtui siihen hodariin. Ihan hullua. Ihan mitä voi tapahtua. Tämä on ihan crazy maailma. Niin, otetaan vielä tämmöinen, kun tätä on toivottu niin paljon tullut, että hei please, Pasi Rauteinen myös tälle puolelle, kun Pasi oli ollut tuolla, oli tuolla Instan puolella, niin eikö me oteta Pasi sitten kehiin ja Pasi Rauteinen, tervetuloa. Mä sanoisin näin, että meillä on erittäin hyvät kisat, vaikka meillä ei olekaan, mä sanon, että Rive pelaa erittäin hienosti. Mä veikkaan, että meillä kesällä, vaikka meillä ei ole kisoja, me pidetään omat kisat ja siellä on Hyypi ja Sami on valmiina, Litti on valmiina, menee kentälle ja Pasi on siellä rajalla, meillä on siellä Teemu Pukki, meidän se sanoo pelkkä pukki, mutta silloin te olette miettinyt, että puhuuko se Pasi itsestä? Mä en puhu itsestäni, vaikka voisin sanoa, mutta silloin meillä on siellä Lodju eli laatikko, meillä on Arajuuri, meillä on Radetski, meillä on Riittäväis, ei ole Viesäsen, kun Väisäsen veljet Sauli ja Leo siellä, Joona Toivio, Jäsen Tuominen, Skrabbi, siellä on Soiri, siellä on Jenseni, mutta se mitä on miettinyt pojat, että minkälaisella asiaa mennään, mitkä on meidän taktiikka, mä sanoisin näin, että mä uskon, että me mennään 9-1-1, eli siis
9 jätkää muuriin, Radetski maaliin ja Pökki sinne kentälle. Me tullaan pelaa erittäin hyvää jalkapalloa. Mä tiedän, että meillä on Rive. Rive kupista mä olisin, mä tiedän, Rive laittaa sinne 10 kenttäpelaajaa ja 1 maalivahdin. Mä olisin hyvin ihmeissäni, jos Rive laittaisi sinne 9 kenttäpelaajaa ja 2 maalivahtia. Mä luulen, että Rive laittaa sinne 10 kentälle, 1 jätkää maaliin. Ja mä uskon, että me voitetaan nämä kesän kisat. Nimittäin meidän joukkue on ainoa, joka osallistuu näihin kisoihin. Ja mä voin kertoa, että siellä on nimittäin Siellä on nimittäin niin paljon, että sinne pääsee ihan joka jätkä kentälle. Otetaan tosiaan hyypiä. Otetaan hyypiä, laittaa kohta varmasti itsekin viestiä. Ja sinne tulee ihan joka kaveri. Ja mä voin kertoa, että tänä iltana on perjantai. Me vedetään täällä. On puhuttu, onko Suomi kolmos? Onko se siis kolmoskori vai neloskori? Se on ihan sama, onko se Koffia tai Lapin kultaa. Tänä iltana vedetään koko kori. Me ollaan päissämme niin, että me ei siis eroteta, onko siinä pöydällä Ville Klinga vai Ville Vallaton. Joka tapauksessa meillä on täällä juomia. Me tehdään hyvää pikaa. Mä sanoisin näin, että tänä iltana me pelataan hyvät pelit. Ja ensi viikolla pelataan vielä parempia pelejä. Meillä on hyvää meininkiä. Ja tosiaan ensi viikolla täällä Facebookin puolella ollaan siis tiistaina, torstaina ja lauantaina. Ja jos kaikki menee hyvin, niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä mä uskon, että tää on niinku, aivan niinku sillä tavalla, että me tehdään tästä huikea viikko, me tehdään huikeat bileet ja me tehtiin jo tästä viikosta ja ensi viikko on vielä huikeampi, otetaan Rive tänne mukaan ja silloin me pelataan hyvää jalkapalloa ja meillä on täällä pukki. Ainakin meikäläinen, jos ei muuta, niin meikäläinen on sellainen pukki, ettei paremmasta väliä. No niin, mutta tää oli tässä. Tällä kertaa jäi Paula Koivuniemet ja muut esittämättä, mutta niitä me keretään ensi viikolla, eiks vaan? Eks niin?